No niin, Switchiltä Marshmallow Limited Edition vaahtokarkki on nyt tässä käsillä. Oikein mukavan kylmä näin kesäkuumalla. Tässä on sokeria on 20 grammaa. Nyt palattu täysin normaalimpiin määriin sen 60 gramman töökin jälkeen. Kofeinia 160. Sellainen merellinen tuoksu. En tätä odottanut. En osaa arvata, mikä se tuoksu on. Ehkä se voi, nyt kun nuhkin, niin jos se vähän semmoiselta, joo, niitä oli lapsena semmoisia sienikarkkeja, mitä sai irtokaupasta, niin vähän ehkä samaa. Irtokarkkina siis sain kaupasta tai kioskista ostaa, tarkoitan. Joo. Kyllä tässä saa sitä karkin makua on. Aika hauska. Luulen, että tämä rupeaa etomaan nyt, jos koko toikin yrittää juoda, mutta pienissä määrissä mukava. Mukava uutuus joka tapauksessa 4/5 siksi.